Täällä Sillanmäellä ollaan taas biljardisalilla, cool salilla, ja kello on nyt vitusti, eli tervetuloa helvettiin. Saatana perkele. Täällä on ruslanit, katsoa kaikki, täällä on hyvät meiningit. Täällä on okei. Kysyin justiin, kun ajattelin, että hän puhuu muuten suomea ja eestiä, että onko hän niinku eestiläinen, ja hän sanoi, että ei ole, että hän osaa muuten vaan puhua eestiä ja suomea, mutta ja hän sanoi, että 1% täällä puhuu niinku eestiä. Ja mä oon täällä 8 vuotta ollut jo käynyt, ja mä en oo ikinä nähnyt, en ole nähnyt eestiläistä täällä, että, mutta ehkä tulee vielä se päivää tulevaisuudessa, että näen eestiläisen täällä Sillanmäellä. No, se ei ole päivä tullut vielä. 8 astaat on siinä jo. Siinä on paljon vuosia jo.